Hyvää päivää mun puolesta kaikille kanssa. Minä olen siis tosiaan Jani Erola, sosiologian professori Turun yliopistosta, ja tässä olisi nyt tarkoitus puhua sitten tutkijan kokemuksista mediassa. Ja mehän nyt tiedetään, että tutkijoilla, te itse tiedätte, mä katson, että täällä on melkein tätä pääosin olla tutkijoita paikalla, niin meillä on kaksijakoinen suhde tähän mediaan, että osittain me toivotaan huomiota tietenkin, niin kuin kaikki ihmiset toivoo huomiota. Että sehän on kauhean määrittelevää, kun joku haluaa, on kiinnostunut meistä ja meidän ajatuksista ja mitä me tehdään työksemme ennen kaikkea. Mutta sitten on toki tämä näin, että sitten kun mediasta otetaan meihin yhteyttä, niin sitten me helposti aletaan valittamaan niiden toimittajien osaamattomuutta ja sitten toimittajien halua erityisesti yksinkertaistaa näitä asioita, joita me ollaan työskennelty ehkäpä koko elämämme niiden kanssa. Pikemminkin me haluttaisiin korostaa, kuinka monimutkaisia ne vaikeita ne on. Ja tämä itse asiassa, mä tunnen aika monta ihmistä, joka sanoo suoraan, että siinä vaiheessa, tai tutkijat, jotka sanoo suoraan, että siinä vaiheessa, kun toimittaja soittaa, niin he miettivät kahteen kertaan, että sanooko se yhtään mitään vai ohjaako suoraan sitten jonnekin eteenpäin. Ja tämä ei välttämättä ole kauhean hyvä juttu. Ja oikeastaan mä ajattelisinkin näin, että pitäisikö sitten kuitenkin näissäkin tapauksissa lähteä vaan siitä, että annetaan sille toimittajalle tai mulle median edustajalle sitten kuitenkin jonkinnäköinen mahdollisuus. Lähtökohdan yksi hyvä peruste tietenkin tälle on tämä näin oman yliopistoni motto, vapaan kansanlahja vapaalle tieteelle, ja niin kuin kaikki, jotka on lukenut lahjasta, niin tietää, että lahjasta odotetaan vastalahjaa, että jos kansa on raihoittanut teitä, niin ehkä sillä kansalla on jonkinnäköinen velvollisuus ja oikeus sitten saada teiltä jotain tietoa siitä, että mitä te sillä rahoituksella nyt sitten olette oikein tehnyt. Mutta on tietenkin muitakin hyviä syitä. Tietenkin voidaan ajatella, että jos teet täysin perustutkimusta ja että se on sen tyyppistä, että ei sitä ole ajateltukaan, että se tarvitsisi niin kuin varsinaisesti suurelle yleisölle mennä, mutta niissäkin tapauksissa niistä nyt on selvästi, voi olla teille hyötyä. Niin kuin edellisessä puheenvuorossa tuli ilmikin, se on ehkä tärkein homma on tämä näin, että parhaimmillaan se toimittaja tekee sen teidän työnne, teidän puolestanne. Että se on se ideaalitilanne kaiketi tässä, että päästään siihen, että sen sijaan, että koska teidän työnne, tutkijoiden työ on kuitenkin tehdä se tutkimus ennen kaikkea, se on niin kuin teidän asiantuntemuksenne ala. Ja siinä kohdassa sitten se itse asiassa se toimittajan työ on tehdä siitä sitten uutinen ja välittää se tieto sitten jonnekin ulkomaailmaan. Ja siinä mielessä se ajatus siitä, että teidän pitäisi välittää se yksin, niin se on jo liioittelu joka tapauksessa. Että parhaimmillaan se toimittaja toki tosiaan tekee se teidän työnne teidän puolestanne. No se, tämä toinen ehkä itse asiassa, joka on vielä olennaisempi ja mitä mä huomaan itse, että minkä takia tämä on erittäin tärkeää. Että me ollaan totuttu esittämään meidän ajatuksiamme sille tutkijayleisölle ja tutkijayhteisölle, jotka lähtee samasta lähtökohdista kuin me itse. Ja se ehkä kuuluu siihen tutkijan luonteeseen myös, että me ei pikemminkin ajatellaan asioista monimutkaisesti ja vaikeasti, ja pyritään pohtimaan niitä monimutkaisesti ja vaikeasti niitä asioita. Ja tietenkään suurimmallaisella suurta yleisöä tämä on ihan utopiaa. Se pakottaa meidät miettimään sitä, että mikä se käytännön merkitys mun työllä nyt sitten on. Ja silloin varsinkin, kun me tutkitaan yhteiskunnallisia aiheita, niin se on mun mielestä aika tärkeää, että meidän pitää tavallaan pohtia sitä, ja on hyvä pohtia, pysähtyy pohtimaan, että mikä käytännön merkitys tässä on, tällä asialla on. Ja se tuppaa silloin unohtumaan, kun me ollaan pelkästään niin kuin yhteydessä siihen muuhun tutkijayhteisöön, eikä mietitä sitä ulkopuolista maailmaa. No mitä tämä yhteistyö median kanssa sitten parhaimmillaan oikeastaan on? Mä otan tästä nyt esimerkiksi omista touhuistani median kanssa nyt sitten tämän Helsingin Sanomien luokkakoneprojektin ja siitä sitten Hesari kuukausiliitteessä tehdyn jutun, joka luokkakone ja juttu julkaistiin loppujen lopuksi tammikuun alussa 2014 ja se tehtiin yhteistyössä Hesari Heesa Mäkisen ja Saska Saarikosken kanssa tämä koko homma.
voidaan sitten kysyä, että minkä takia tämä nyt sitten oli erityisen hyvä kokemus, miksi tämä niinku erityisesti haluan nostaa teille tänne esiin. No, tietenkin jos täällä olisi ollut toimittajia enemmän, niin me oltaisiin ehkä vielä voi päästä enemmän tästä keskustelemaan, mutta tämä ensimmäinen pointti on tämä näin, minkä takia tämä oli tutkijan näkökulmasta erittäin hauska prokkis. Tämä tehtiin erittäin pitkäjänteisesti. Niin kuin äsken sanottiin, että okei, tyypillisesti toimittaja, kun ottaa yhteyttä, niin silloin on se päivä aikaa tehdä se juttu. Mutta tämä oli ihan täysin erityyppinen prokkis. Esa otti minuun yhteyttä joskus loppukeväästä 2013 ja sanoi, että hän haluaisi, että voitaisiko tehdä samalla niin kuin tämä BBC-luokkakone. Sitten vastasin silleen, joo, voitaisiin, mutta en mä tiedä, onko meillä sellaisia aineistoja. Sitten me juteltiin siinä ja tultiin siihen tulokseen, että hitto vielä, että mehän kerätään oma aineisto mieluummin Hesarin kautta. Ja sitten se kerättiin siinä loppukeväästä. Ja sitten, että tehdään niin kuin parempi kuin mikä BBC Mike Savage oli saanut aikaiseksi. Ja sitten se lehti tehtiin loppukeväästä. Mä tein niitä alkusyksystä sen aineiston kanssa pikkasen analyysejä. Ja sitten se juttu varsinaisesti, Saska tuli siihen mukaan sitten joskus marras-joulukuussa. Ja mahtavasti pikkasen aikaisemmin keskusteltiin jo. Ja sitten se juttuhan tuli sitten vuodenvaihteessa ulos. Että tämä on niin kuin täysin, tämä on niin kuin semmoista tiedottamisen luksusta, sanotaanko tämä hanke monella tapaa, että mikään hanke ikinä, mikään niin kuin prokkis kenenkään toimittajan kanssa ei mulla ikinä kestänyt näin pitkään ja ollut näin pitkäjänteistä kuin tämä. No sitten on tämä toinen puoli, on sitten tietenkin tämä, että tässä oli kyseessä erinomaiset ja motivoituneet toimittajat, että tosiaan tämä idea tähän lähti Esalta itseltään ja sitten me vähän niin kuin boostattiin toisiamme siinä, että mitä voisi tehdä ja hänellä oli hyvät käsitykset, miten asioita voisi tehdä eri lailla kuin on tehty tavallisesti lehdistössä. Ja sitten tietenkin meillä oli erinomainen kirjoittaja sitten Saska kirjoittamassa se itse jutun, että tavallaan kaikki halusi tehdä hyvän duunin ja kaikki tiesi mitä tekevät ja miten asioita voisi vähän viedä pitemmälle kuin tavallisesti. Tähän liittyen me tehtiin jollain tavalla ihan uudenlaista datajournalismia tässä. Mä aloitin, että tämä oli Esa-Liison motiivi tähän koko prokkiksen ylipäätänsä kanssa. Että siinä vähän niin kuin puskettiin pitemmälle, että miten me saadaan jonkunnäköistä tutkimustyyppisestä aineistosta aidosti suurta yleisöä kiinnostavaa tästä datajournalistista raportointia. Ja miten sitä voi niin kuin, miten sellaista tietoa voi tarjota suurelle yleisölle myös. Ja tämä oli itsessään myös mun mielestä erittäin kiinnostavaa, koska se avasi aika paljon sellaisia mahdollisuuksia, joita ei kyllä sitten minä kauheasti hyödynnetty, mutta miten voisi asioita tehdä hyvin eri tavalla myös niin kuin, tutkimustiedon julkaisemisen kohdalla. Ja ennen kaikkea tämä, kaikki antoi jotain. Tämä oli siinä mielessä poikkeuksena, että useinhan tosiaan tämä vastavuoroisuussuhde ei välttämättä toteudu kauhean hyvin, tai niin kuin osapuolet ei tunne, että se toteutuisi kauhean hyvin, että toimittaja haluaa jonkun pienen jutun ja siinä haluat kertoa tämän fantastisen ison asian kokonaisuudessaan ja teillä on hyvin erilaiset tavoitteet ja lähtökohdat, mutta tässä me oltiin paljon niin kuin tasa-arvoisia, missä on niin kuin kaikkien yhteinen kontribuutio ja silloin siitä tuli aika miellyttävä prosessi kaiken kaikkiaan. Ja mun mielestä tämä ei ole mun oman kokemuksen mukaan, tämä ei yleensä näin, se ei mene ihan näin kivasti. Se, mitä tässä tosiaan haluaisin tuoda esille, ja tämä on ihan hyvä viesti viedä toimittajille, että tämä tyyppinen prosessihan on itse asiassa, tai olisi toistettavissa myös muiden tutkimusten kohdalla, mutta aika harvoin siihen halutaan lähteä, että mietitään sitä päivittäistä uutisvirtaa, kun yhtä hyvin voisi miettiä hieman pitemmälle myös pitemmän aikavälin uutisvirtaa. Että me yritettiin tämän meidän Turussa vedettävän STN-hankkeen, Tackling Natural Inequalities in a Time of Austerity, me yritettiin tehdä usean mediatalon kanssa tällainen etukäteen soppari, että pyöritetään kaikki niin kuin isot tulokset jonkun kautta etukäteen, että tavallaan että koettaisiin saada pitkäaikaiskestosta suunnitelmaa siitä raportointiin, mutta kukaan ei ollut kiinnostunut. Ja mun mielestä se niin kuin oli selvä missi myös niin kuin mediataloille, että olisi voinut pohtia eri tavalla. Huonot kokemukset, sitten pitää tietenkin hyvien kokemusten vastapainoksi puhua huonoista kokemuksista, niitä on itse asiassa aika vähän. Mä koitin miettiä oikein huonoa kokemusta, niin ei niitä oikeastaan ole. Mulla on joskus joku toimittaja soittanut ja yrittänyt jonkun tiedotteen jälkeen ja yrittänyt esittää asiat omasta näkökannastaan ja omasta mielestään oikein. Sitten
sit mä tajusin, että ei se ollut menossa oikeaan suuntaan, ja koitin vetää sen pelin poikin, ja hän halusi pistää sen ulospäin, mutta sitten se ratkesi siinä, että vaadin sitten sen jutun nähtäväksi, niin sitten loppupeleissä, niin sekin sitten itse asiassa päätyi ihan ok lopputulokseen. Mutta siinä jouduttiin kyllä tekemään sitä punakynähommaa aika paljon, mutta aika harvoin sitä itse asiassa. Mulla enää tänä päivänä, tai mulla tapahtuu kuitenkaan loppupeleissä. Sitten yleensä se auttaa, että no, aika moni toimittajista on itse asiassa yhteiskuntatieteilijä taustalla, niin kuin sen pitää mielessä, niin se auttaa ainakin mua henkilökohtaisesti aika paljon sen kanssa käymisessä. Mutta 4 periaatetta, mitä tutkijat ehkä vois pitää mielessä, kun te toimitte mediassa. Ensimmäinen tämä, että mistä mä lähdin liikkeelle, että vaikka mulla on näitä tuttava tutkijoita, jotka sanoo, että eivät kategorisesti kieltäytyy yhteistyöstä toimittajan kanssa, niin mä lähtisin siitä liikkeelle, että toimittajalle ei koskaan kannata sanoa ei. Et jos ette ehdi juuri sillä hetkellä keskustelemaan, niin sitten sovitte ajan, milloin ehditte. Toki mua nyt tässä asiassa ehkä enemmän sitten suojelee se, että kun asuu Turussa, niin ne toimittajat eivät ole koko ajan ovella kolkuttamassa, koska se media keskittyy tänne pääkaupunkiseudulle. Mutta lähtökohtaisesti, ja tämä mä itse asiassa meidän omassa yksikössä koettanut kovasti alleviivata, että jos toimittaja soittaa, niin koskaan ei sanota ei, vaan aina lähdetään siitä, että asiat pystytään selvittämään. Jos se itse, niin sitten se kollegasi vieraisesta huoneesta. Toinen periaate on tämä, että jos se toimittaja ei ymmärrä, mitä te puhutte, niin sitten se kyllä tarkoittaa, että ei se suuri yleisökään sitten sitä ymmärrä. Et yleensä kuitenkin se toimittaja on koulutettu ihminen, joka sattuu yleensä olemaan vielä niin kuin usein itseni kohdalla vielä niin kuin niin, ja oman alan kohdalla tietenkin yhteiskuntatieteiden alalla koulutettu, niin kyllä sen niin kuin pitäisi tietää nämä, ymmärtää isot asiat. Ja jos ei sit käsitä sitä, niin sit ei kyllä kukaan muukaan sitä käsitä. Ja sen takia voi ihan hyvin kysyä myös siltä toimittajalta, että ymmärrätkö mitä tarkoitan mieluummin kuin että antaa sen mennä eteenpäin, vaan sillä, se luottaen siihen, että viesti menee perille. Ja yleensä sitten joutuu sitten vähän sitä omaa viestiä myös miettimään siinä prosessin aikana uusiksi. Että mitä minä nyt sitten oikeastaan halusin sanoa. No sitten kolmas periaate, joka sitten itse asiassa tässä konkreettisessa myydessä liittyy nyt ehkä eniten siihen, minkälaista tutkimusta mä itse teen. Että se nyt on usein tilastopohjaista tutkimus, josta tehdään hienoa mallinnusta, jossa on paljon parametreja ja hienoja lukuja, mutta eihän se ole semmoinen asia, mitä pystyy mitenkään suurelle yleisölle välittämään. Mutta se, mitä voi välittää, että pitää uskaltaa mennä sen tutkimuksen taakse, ja mun kohdalla, kun se on jotain tilastollista analyysiä, niin se tarkoittaa sitä, että sieltä pitää uskaltaa poimia se yksi luku, joka on se sun viesti. Tai se voi olla se tietenkin, jos ei tutkimus käsittele lukuja, vaan jotain muita asioita, niin sitten se pitää olla jokin yksi muu asia, joka sieltä pitää uskaltaa nostaa. Se voi olla vaikkapa nyt, että 80% väestöstä päätyy erilaiseen asemaan kuin vanhempansa, tai että vanhemman koulutus on haitallista lasten, vanhemman työttömyys on haitallista lasten koulutukselle 7, 15 ja 19-vuotiaana tai tämän tyyppisiä. Mutta se pitää uskaltaa sanoa. Ja sitten tietenkin ne poikkeukset, niitä ei tarvitse siinä haastattelussa kertoa, että niitä voi sitten selvittää erikseen siellä raportissa. Mutta se yksi viesti, yksi numero, mielellään se on se teidän uutinen. Ja sitten neljäs on tämä näin, että jutun voi aina pyytää tarkastettavaksi. Mä itse asiassa pyydän aina, jos se menee printtimediaan, niin mä pyydän aina jutun tarkastettavaksi. Ja se voi silloin tarkoittaa, että se deadlineit on aika tiukkoja, ne voi olla 2 tunnin päästä tai tunnin päästä, mutta mä en koskaan päästä eteenpäin juttuun, ellei ole hyvin todella niin kuin lyhyttä kommenttia kyseessä. Ja se ei tarkoita sitä, että ne jäisi vielä virheitä, mutta sitten ne on ainakin minun oma vika, että ne jää ne virheet sinne, että ne ei ole kenenkään muun vastuulla enää siinä vaikassa. Ja tietenkin sitten se pitää vain hyväksyä, että no, ne meni minulta läpi ja sillä hyvä, että oman mukaan. Ja ainakaan siinä vaiheessa ei ole pettynyt siihen toimittajan työhön. Siinä se. Tuolla on mun Twitter ja nettisivu ja projektien niitä. Kiitos.